Luku 4. Nefi surmaa Laabanin herran käskystä ja hankkii sitten pronssilevyt juonen avulla. Soran päättää liittyä Lehin perheeseen erämaassa, noin 600-592 vuotta ennen Kristusta. Ja tapahtui, että minä puhuin veljilleni sanoen, menkäämme jälleen ylös Jerusalemiin ja olkaamme uskollisia Herran käskyjen pitämisessä, sillä katso, hän on mahtavampi kuin koko maa. Miksi ei sitten mahtavampi kuin Laaban 50, niin, tai kuin jopa 10 000? Sen tähden menkäämme ylös, olkaamme vahvoja kuin Mooses, sillä totisesti hän puhui Punaisen meren vesille, ja ne jakaantuivat kahtia, ja isämme pääsivät sen poikki pois orjuudesta, kuivaa maata pitkin. Ja Faaraon sotajoukot seurasivat ja hukkuivat Punaisen meren vesiin. Nyt katso, te tiedätte, että tämä on totta, ja tiedätte myös, että enkeli on puhunut teille. Kuinka siis voitte epäillä? Menkäämme ylös, Herra kykenee pelastamaan meidät samoin kuin isämme, ja hävittämään Laabanin samoin kuin egyptiläistä. Nyt, kun olin puhunut nämä sanat, he olivat vielä vihaisia ja jatkoivat yhä nurinaansa. Silti he seurasivat minua ylös, kunnes tulimme Jerusalemin muurien ulkopuolelle. Ja se tapahtui yöllä, ja minä käskin heidän piiloutua muurien ulkopuolelle. Ja kun he olivat piiloutuneet, minä Nefi hiivin kaupunkiin ja kuljin Laabanin taloa kohti. Ja henki johdatti minua edeltä käsin, tietämättäni, mitä minun pitäisi tehdä. Kuitenkin minä kuljin eteenpäin, ja kun tulin lähelle Laabanin taloa, näin miehen, ja hän oli kaatunut maahan eteeni, sillä hän oli juopunut viinistä. Ja kun tulin hänen luoksensa, huomasin, että hän oli Laaban. Ja minä näin hänen miekkansa, ja minä vedin sen esiin tupestaan. Ja sen kahva oli puhdasta kultaa, ja se oli tavattoman hienoa tekoa, ja minä näin, että sen terä oli kaikkein parasta terästä. Ja tapahtui, että henki vaati minua tappamaan Laabanin, mutta minä sanoin sydämessäni, milloinkaan en ole vuodattanut ihmisverta, ja minä kavahdin, enkä olisi tahtonut surmata häntä. Ja henki sanoi minulle jälleen, katso, Herra on jättänyt hänet sinun käsiisi, niin, ja minä tiesin myös, että hän oli tavoitellut minun omaa henkeäni. Niin, eikä hän tahtonut kuulla Herran käskyjä, ja hän oli myös ottanut meidän omaisuutemme. Ja tapahtui, että henki sanoi minulle jälleen, surmaa hänet, sillä Herra on antanut hänet sinun käsiisi. Katso, Herra surmaa jumalattomat toteuttaakseen vanhurskaat tarkoituksensa. On parempi, että yksi mies menehtyy, kuin että kansakunta vaipuu ja menehtyy epäuskoon. Ja nyt, kun minä Nefi olin kuullut nämä sanat, muistin Herran sanat, jotka hän puhui minulle erämaassa sanoen, sikäli kuin sinun jälkeläisesi pitävät minun käskyni, he menestyvät lupauksen maassa. Niin, ja minä ajattelin myös, etteivät he voisi pitää Herran käskyjä Mooseksen lain mukaan, ellei heillä olisi lakia. Ja minä tiesin myös, että laki oli kaiverrettuna pronssilevyissä. Ja vielä minä tiesin, että Herra oli antanut Laabanin minun käsiini tästä syystä, että minä hankkisin aikakirjat hänen käskyjensä mukaan. Sen tähden minä tottelin hengen ääntä ja tartuin Laabania pään hiuksista ja iskin hänen päänsä poikki hänen omalla miakallaan. Ja iskettyäni Laabanin pään poikki hänen omalla miakallaan otin hänen vaatteensa ja puin ne oman vartaloni ylle, niin, joka ainoan, ja vyötin hänen varusteensa kupeilleni. Ja tämän tehtyäni menin Laabanin aarrekammiolle, ja kulkiessani Laabanin aarrekammiolle päin katso, näin Laabanin palvelijan, jolla oli aarrekammion avaimet. Ja minä käskin häntä Laabanin äänellä menemään minun kanssani aarrekammioon. Ja hän luuli minun olevan hänen isäntänsä Laaban, sillä hän näki vaatteet sekä kupeilleni vyötetyn miakan. Ja hän puhui minulle juutalaisten vanhimmista, tietäen, että hänen isäntänsä Laaban oli ollut yöllä ulkona heidän parissaan. Ja minä puhuin hänelle ikään kuin olisin ollut Laaban. Ja minä sanoin hänelle myös, että minun oli vietävä kaiverrukset, jotka olivat pronssilevyissä vanhemmille veljilleni, jotka olivat muurien ulkopuolella. Ja minä käskin häntä myös seuraamaan minua. Ja koska hän luuli, että minä puhuin kirkon veljistä ja että minä olin todella se Laaban, jonka olin surmanut, hän sen vuoksi seurasi minua. Ja hän puhui minulle monta kertaa juutalaisten vanhimmista mennessäni veljeni luokse, jotka olivat muurien ulkopuolella. Ja tapahtui, että minut nähdessään Laaman pelästyi tavattomasti, ja myös Lemuel ja Sam. Ja he pakenivat luotani, sillä he luulivat, että minä olin Laaban, ja että hän oli surmannut minut ja tavoitteli heidänkin henkeään. Ja tapahtui, että minä huusin heidän peräänsä, ja he kuulivat minua. Sen vuoksi he lakkasivat pakenemasta luotani. Ja tapahtui, että kun Laabanin palvelija näki veljeni, hän alkoi vapista ja aikoi paeta luotani ja palata Jerusalemin kaupunkiin. Ja nyt, koska minä Nefi olin isokokoinen mies, ja koska olin myös saanut paljon voimaa Herralta, tartuin sen tähden Laabanin palvelijaan ja pitelin häntä kiinni, niin ettei hän pakenisi. Ja tapahtui, että minä puhuin hänen kanssaan, että jos hän kuulisi minun sanojani, niin totta kuin Herra elää ja minä elän, aivan niin,
että jos hän kuulisi meidän sanojamme, me säästäisimme hänen henkensä. Ja minä puhuin hänelle vieläpä valalla vannoen, ettei hänen tarvitse pelätä, että hän olisi vapaa mies meidän laillamme, jos hän lähtisi alas erämaahan meidän kanssamme. Ja minä puhuin hänelle myös sanoen, totisesti Herra on käskenyt meidän tehdä tämän, ja eikö meidän pidä olla tunnollisia Herran käskyjen pitämisessä. Jos siis lähdet alas erämaahan isäni luokse, sinä saat sijan joukossamme. Ja tapahtui, että Soram sai rohkeutta sanoista, jotka puhuin. Nyt Soram oli palvelijan nimi, ja hän lupasi, että hän lähtisi alas erämaahan isämme luokse. Niin, ja hän myös vannoi meille valan, että hän jäisi meidän joukkoomme siitä hetkestä lähtien. Nyt me halusimme hänen jäävän joukkoomme tästä syystä, jotta juutalaiset eivät saisi tietää paostamme erämaahan, jotta he eivät ajaisi meitä takaa ja tuhoaisi meitä. Nyt tapahtui, että kun Soram oli vannonut meille valan, pelkomme hänen vuokseen lakkasivat. Ja tapahtui, että me otimme pronssilevyt ja Laabanin palvelijan mukaamme ja lähdimme erämaahan ja matkasimme isämme teltalle.